kohta minä portille. Tuo huvipuisti. Ei nyt hirveästi ihmisiä liikkeellä. Mitä alueella on? Iso sulle lisää. Ai että, pääsee kuvaan rekkuihin. Niin, nyt tällä alueella ollaan. Ja... Rannake on vittu se näyttää. Sattaa. No niin. Nyt alkaa ihan helvetinmoinen kuvaaminen. Täällä on vilkkuvia valoja. Kaikki kivaa. Pojatkin on tuossa. Ai ai. Täällä on vähän porukkaa. Täältä pääsee kans ulos tästä mistä tulee sisään. Tähän on. Tuota. Tähän sitten muuta. Mutta nyt alkaa valokuvaa. Niin se oli samalla videolla kohta myöhemmin. Tässä on se, mikä takia mä tänne tulin. Ne on Valostore. Tuo on se paras paikka, mikä täällä koko alueella on. Ätänä. Täällä lähdetään katsomaan vähän tarjouksia. Ja vähän kysyhän nyt vähän mielipiteitä eri valoista. Ja jos löytyykin jotain. Ai jumaa. Siinä on Valostore. Maasturi. Siinä on komiat valosturin nuo pureiluksiin. Romamerkki on mulla. Siinä on autoture. Siinä se on. Siinä on valostoreen parhaimpia paneeleita. Siellä on valostoreen info. Tuossa on pureiluksia tietenkin. Sitten tuo keskimmäinen ei suurin, niin semmoisia on tehnyt kaksi. On tulossa. Ja se on paketteja, jota haluaa ostaa. Tämä on tämä. Siinä on tuommoista pureiluksia. Siinä on toinen pureiluksi, mitä mulla ei ole. Mulla on se pureiluksin lippulaiva. Siellä on vähän tässä on näitä esitten näkymä kuuma uutuus 200 wattia. Ja tuossa on lisää noita. Ne on laseri. Tässä on muita noita. Tuolla on työvaloja. Ja vähän työvaloja, työpaneeleita. Varmaan ostettavilla kans. Mutta täällä on kans työvaloja varmaankin. Siinä se on siis se V2, niin kuin se kuljuksi V2 ja tuommoisen mä tilasin itselle omaan Corollaan 87 vuoden Corollaan E90, tuommoisen kaksi. Ja mulla on No niin, nyt mä lähden tästä Valostoren ihmemaasta pois ja oli kyllä enemmän kuin lottovoittoja. Mä sitten kerron Valostoren myyjälle ja esittelijälle. Mulla on pureiluksin S 1070 ja S 560 ja niitä ostettu tietenkin. Ja mä sanoin, että mä tilasin teitä vielä kaksi tuommoista V2. Ja se sanoo, että ota videota ja laita sähköpostia asennuksista ja lopputuloksista. Ja sitten mä kysyin sitä, mikä pitikin kysyä, tarroja. Mä sain Valostoren tarroja ja mä kysyin, että paljon maksaa. Ei mitään, se sanoo, että saat ilmaiseksi, että minä annan ne sulle. Tämä oli oikeasti enemmän kuin lottovoitto. Ei hyvänen aika sentään. Tätä mä hitto tuli oikeasti hakemaan täältä. Mä sain enemmän mitä mä halusin, niin mä sain.
Tämä oli tietenkin kun tuo Valostorille kanssa käyminen, niin se oli kyllä tämän reissun paras, tämän lauantaipäivän paras asia. Ja oikeasti mä sain tarroa ja viisi tarraa tässä on ja ilmaiseksi, kun se oli niin ystävällinen, että se halusi antaa mulle tarroja, koska mä oon ollut asiakas aika pitkään. Niin, voi vitsi, voi jumala, kyllä vitsi kun voi olla ihminen on, pikku ihminen on, niin tästä hyvä jatko. Semmosia videoita oli Valostoren teltalla ja siellä Power Truck Showsa alahärmässä. Tää on hyvä lopettaa, nyt tää on kotona ja uusi video tulee kuvien kerran tässä myöhemmin, kun mä vain saan pilkottua ja liitettyä kuvia ja videot saman videon. Tästä on hyvä jatkaa.